Niin kuin näette noista paperista, niin isännöitsijä vaihtuu Alvarissa. Eka on Sirpa Rinne ja sitten tulee heti toinen ja näin poispäin. Mikälainen vuokrasopimus tuolla asunnolla 16, 9 ja muilla, jota kyttää mua täällä 24/7. Sattumia ei ole olemassakaan, vai mitä? Roskiksi edessä kello 17. No ei se mitään. Ja siitä sitten eteenpäin. Minkälainen vuokrasopimus tuolla Krakakujas 16, kun saa tolleen porata ja hakata lattia 3,5 vuotta. Ja täällä kytätään meikäläistä 24/7 rappukäytössä, missä on myös VAV mukana. Mä tiedän teidän keskinäisistä sopimuksista ja piste. Ja kellekään mulle ei tullut tuommoista lappua, missä sanotaan, että vuokrasopimuksen allekirjoituksessa on sanottu bla bla bla. Kellekään mulle ei tullut tuommoista lappua kuin meikäläiselle. Ja sekin oli jätetty puoliksi roikkumaan postilaatikosta, postiluukusta eikä työnnetty sisälle. No, kamerakuvat, ette pääse niitä pakoon. Ne julkaistaan sitten. Täältä Krakakua 4A ja B, kaikki tullaan pyytää oikeuteen. Jokainen pyydetään kuulusteluihin, mitä helvettiä se oli, kun kukaan ei 3,5 vuoden aikana kuullut yhtään mitään. Vittu kun porattiin ja hakattiin, että koko satana talo tärisee. Kukaan ei valittanut. Sitten mä tein kokeen, mä soitin Hellspelsiä 1,5 kuukautta, niin jo tuli vaaleja asunnosta 5 tänne näin kitisemään, sä kuuntelet samaa biisiä. Heti tuli sen jälkeen lappu, miksei 16 laitettu lappu mene oleksi sen takia, kun kaikki on mukana tuossa samassa rikollisessa toiminnassa, joka täällä pyörii. Siellä pyörii niin paljon porukkaa omilla avaimilla, just on kaikista todisteet. Ja sama meni jatkoon. Mä kävin siellä kerran oven takana sanomassa, tulkaa helvetti ulos, sieltä näyttää, kuka siellä koputtaa, 2 kundia siellä huusi, kuka helvetti siellä oven takana on. Sitten mä menin toisen kerran, Jyrki Tapio oli siinä, mulla oli puhelin kädessä, sekin on nauhalla kaikki. Väitin, että mä kuulen ääniä, no vittu, totta kai kuulee, kun vittu porata ja naulapyssyllä ammuttaa vittu makkari yläpuolelta, tolkkari yläpuolelta. Sama kuin Krakowias 12, 9, 16 ja kaikki muut. Kaikki joutuu kuulusteluihin, sillä siitä päästä. Asianajaja on tehnyt asiat selväksi. Ja nyt te tuutte kuvaa tänne saunoja, joka jo kerran tarkistettiin. No ei se mitään. Täällä on teitä odottaa yllätys ja mekin kuvataan täällä kaikki, kuka liikkuu missä mitäkin. Kuka ottaa kuvia mistäkin. Kaikki kuvataan ja julkaistaan sen jälkeen. Tämä on yksi mikä varma. Ja katsokaa, tuossa on mulla on noita raitisilmasuodattimia lappuja 3 ja yhdessä vaihtui päivämäärä kaikkea muuta. Isännöitsijät vaihtuu heti ja kaikki muuta. Mika näpyttelee puhelinta tuossa vittu eteisessä. Tsiikaa meikäläisen Glediu ja sama niinku Sirpa Rinnekin. Voi teitä. Oikeudessa saatua nähdään. Koska sinne kaikki täältä talosta haastetaan oikeuteen. Miksei kukaan 3,5 vuoden aikana kulu mitään, kun Krakowias 16 ammutaan naulapyssyllä porataan vittu. Sama niin kuin Krakowias 12 nakutetaan vittu keittokomeros seinä vittu. Täällä pystyisi käymään kusella tai paskalla, etteikö joku saatana kyttäisi. Ittepä oot ittenne tuohon tilanteeseen ajanut. Mulla on Suomen paras asianajaja, jolla on kaikki mahdollinen tieto ja ammattilaiset, jotka on tonkinut. Aika paljon semmoista tietoa, joka ei kestä VAV:lla päivänvaloa. Se on niinku fakta. Kaikki tullaan julkaisemaan.
Odottakaa vaan, niin paljon medioita on, jotka julkaisee ilomielin tämmöistä nauhaa VAV:stä ja asukkaista, jotka toimii yhdessä. Yhdessä toimii VAV:n kanssa. Te olette tehneet vähän vääränlaisia sopimuksia ihmisten kanssa. Mitä jos välillä pienet täällä teletiedot sun muu organisoitu toiminta, jota te harrastatte määrättyä ihmistä vastaan. Koska mä en usko sattumiin. Pari puhelua, niin jo tuli lappu puoliksi roikotettuna postiluukkuun. Voi vittu, sattumia ei ole olemassakaan. Ja Krakowia 4.9, 14.15, 12.13, kaikki vittu. Kato, kun mä en usko mihinkään vittu, mihin te uskotte. Mä uskon ainoastaan siihen, mitä mä näen, mitä mä kuulen ja mitä mä itse teen. Järki on, älä jätä VAV, jos jätät, niin älä mene kovinkaan kauas. Oikeudessahan nuo selviää kaikki täältä joutuu kuulusteluihin sun muuta. 2 poliisia on jo syytettynä tietojen väärentämisestä. Et sillä chill tappaa. Odottakahan vaan, niin ei pitäisi sen ihmeempiä, niin mulla on Suomen paras asianajaja ja se on hoitanut asiat niin pitkälle, että tätä asiaa ei jätetä nyt kesken. Sieltä kun tulee yksi määrätty lappu tulee sinne VAV:lle, niin te ette tee yhtään mitään. Vaikka vuokrasopimuksessa sanoisi mitä. Se tulee niin korkealta taholta ja semmoiselta ihmiseltä, että te ette kuule yhtään mitään sen jälkeen, kun se lyödään teidän nokka eteen. Ja piste.